lausun Ilma Hentosen runon Lapsuuskoti. Usein muistoissani kuljen lapsuuskotiin Karjalaan. Silmäni kun hetkeksi suljen, siellä elän kaiken uudestaan. Siellä on tuttu tupa pieni, aitta polku ihamaa. Sinne palaa aina mieli, lapsuuteni Karjalaan. Muistot kaikkein rakkahimmat vie lapsuus kotiin Karjalaan. Ajat siellä ihanimmat viettää sain niin onnekkaat. Suvi illoin kulki tieni tuomen suojaan varjoisaan. Sinne palaa aina mieli, lapsuuteni Karjalaan. Avaan kotiportin sinne, lapsuuskotiin Karjalaan. Vaikka täällä kuljen minne, siellä näen kaiken ennallaan. Siellä on lämmin kotiliesi, siellä aina lohdun sain. Sinne palaa aina mieli, siellä elän muistoissain. Seuraavaksi luen Karjala-lehdestä 14.9.1978 olleen kirjoituksen otsikolla Karjalan kunnaita, Valkjärven murretta, allekirjoittajana E.L. Silloin, kun talon varsinainen haltijaväki joutuu syystä tai toisesta jättämään taloudenhoidon tilapäisten koinkatsojien huostaan, on heillä tapana antaa näille hyvinkin yksityiskohtaiset neuvot töistä ja toimista sillä aikaa, kun he itse ovat poissa paikalta. Näin on nyt ja näin on aina ollut. Kuvitelkaamme tällainen tapaus vaikkapa Valkjärveltä. Äidin ohjeet kotiin jääville tytöille. Me ollaan ajateltu isänä kanssa lähteä varraisjunas ja tulla vasta pois sit siinä myöhäisjunas. Isä tuntuu oleva asiaa maanmittauskonttoriin, eikä se tiedä miten kauan siellä männöö. Ja oissa siellä jotain ostamistakin. Isäis tuntuisi ostava huusmantal-nahat ja itselleen patingit. Mie katselisin vähän pienellä pojilla pöksytyykkiä ja toisihan mie tyttölölkiä Lenin-kretonkia ja ostasi itselleen oikean kirssisen. Tein tyttölöin pitää huolta ruoalaitosta ja elukoista. Murkinaks kuokittaa omenia ja jos tuovat rääpyskiin, niin paistaa niitä riehtilällä. Siitä riehtilästä lohkes pars pois, mut onhan se säplä, jottetta polta käsiänne. Kostukkeeksi otatta maitohuoneesta jamakkaa. Mut siitä pytyy päät pitäisi ensin ajella liuk kannua. Jos ei rääpyskiä saa, niin sulanilauvalla on potis sasvaa, mistä tietää vaikka soussia. Päivälle ei tarvitse laittaa muuta ruokaa, kun keitätte sajut. Ja otatte sen kanssa vaikka voitleipää. Mie paan sajumalkkiin jo sajut valmiiksi. Sitten kun päivällä lämmitätte vähän uunia, niin tiedätte iltaiseksi sinne vaikka seltlootaa. Tiedättähän työ millaiseen pottiin se pitää laittaa. Koha katsotta, minkä saa uhvatal työntää uuni perällä. Älkääkä pitääkö juskii liian suurella. Liital varistatta vettä sukunan täyteen, jot saat pessä astioi. Elukoil mie on laittanut jo ruuat ja juotavat valmiiksi. Maasial on siinä saavi puolikkaas
ja karsinas siellä on laitettu 2 ämpäriin. Ortil ja tallikal on sitä kurria, mutta se pitäisi vahtia, jot kumpanekin saavat. Se ortti suutaa sitä toista. Putrikal ja lähtemäl pitää viedä vettä, kun niihin aituukseen ei sitä muuten ole. Lehmille ei tarvitse muuta kuin lasetta lypsyjälestä hakkaa. Ne saavat luosasta juovakseen. Isän ohjeet vanhemmille pojille. Sie Matti, saat käydä aamulla myllys. Sinne pitäisi viedä rukkeita leipäjauhoiksi ja sit otrii, mistä pitäisi tietää ryynilöi. Ne lavetit alkaa olla kohta uusis puis ja kiskot on karsinoituneet. Ja muista katso, kun se kaik toisinaan meinajaa kiertyy jengoist irt. Samaten se toinen tässä on virunt, jot se pitää tasata toisen kanssa yhtä pitkäksi. Äläkä anna sen ruunan lähtee nelistämään siinä nuota perämäessä. Jos kurohka pääsee hyppäämään irt, niin silloin voi tulla pahaa siivoa. Sitten kun oot tullut myllystä ja hevonen on haukat, niin sit pitäisi vielä käydä puoille. Mie on ostanut sinne valmiiksi visinää ja 3 tankoa puolen tuumakortikkaa sekä semmoisen pätkä tuumakortikkaa. Niin, ja onhan siellä vielä ne 4 tulkkia, mut eihän mie saanut niitä tulemaan, kun minulla ei ollut silloin hevosta kerralla. Ne on maksettu ja kyllä ne rikassikat antaat, kun vaan käyt ottamassa. Jussi, sinun pitäisi toisella hevosella astuva ja se maahan. Vieter astuva ja kakkulat on riihekatoksessa ja se pitäisi ajaa ainakin 2 piihin, jot sais loppuviikolla ropistaa rukkeen maahan. Siitä sinut männöökin koko päivä, kun annat hevosen välillä syyvä ja levätä. Ja työ pienet pojat, työ laittakaa kirassiin vanariin. Kirassiastia on sarraimes verstaka alla. Tiedätte sen vasta sit, kun ootte tulleet koulusta. Älkääkä tehkö kiusaa ja ilkeyttä äijäl ja ämmäl. Niitä äkköyttää, jos työtä järjettömiä. Ja pitää tein auttaa tyttölöi, jos ne patistelloo teitä jotain tekemään. Vaikka ajelemaan lypsyaikaan lehmistä kärpäsiin. Kyllä työ sitä osaatta tehdä. Kyllä myö sit iltajunas tullaan ja tuuvaa myö jotain tuliaisiin. Vaikka Viipuri rinkelöi, jot saadaan oikein hyvät voimakohvit.